Ootko saanut kuvattua kivoja videopätkiä, mutta et oikein tiedä, että miten niitä saisi editoitua, yhdistettyä vaikka niitä pätkiä yhteen. Se onnistuu kätevästi ihan kännykällä. Mä näytän miten. Mun editointiohjelma on iMovie. Se toimii iPhoneissa ja se on siinä ilmainen sovellus. Tästä plusmerkistä painamalla saa aloitettua uuden projektin. Ja sitten valitaan tästä, että tehdään elokuva, eli liimataan eri klippejä yhteen. Nyt valitaan mun kuvakirjastosta valokuvia ja videopätkiä, joita me siihen videoon halutaan mukaan. Kun meillä on tarvittavat klipit, painetaan A-reunasta luo elokuva. Nyt tämä iMovie on tuonut kaikki nämä klipit tähän peräkkäin, ja me voidaan katsoa, että onko ne meidän mielestä oikeassa järjestyksessä. Nyt mä huomasin, että tämä klippi ei ole oikeassa kohdassa, tämän pitäisi tulla myöhemmin. Ei hätää, kun sitä klikkaa, niin siihen tulee ympärille tuommoiset keltaiset kehykset. Ja mä voin sitten raahata sen oikeaan kohtaan tässä projektissa. Nyt mä muistin, että tämä viimeisen alan klippi, sen pitikin olla ihan tämän videon alussa. Niinpä mä raahaan sen sitten sinne videon alkuun. Sitten mä haluaisin tähän videon alkuun jonkun tekstityksen, jonkun otsikon tälle filmille. Sen saa lisättyä painamalla alareunasta T-painiketta, eli tekstipainiketta, ja sitten voi valita otsikko tyylin. Ja sitten vain kirjoittaa tuohon otsikko tähän kenttään. Tämä editointiohjelma tekee automaattisesti näiden klippien väliin tämmöiset siirtymät, eli liuuttaa nuo pätkät niin kuin vähän toistensa päälle. Jos sä et tykkää siitä tai se katkaisee vaikka puheen siitä sun videosta ikävästi, niin siitä voi editoida tuon siirtymän pois. Tehdä vaikka, että ei mitään erityistä liukua siihen välille, jolloin ne klipit on kokonaisina suoraan peräkkäin. Sitten jos taas tuntuu, että jotain, joku pätkä on liian pitkä tai haluat editoida sitä pois, niin taas vaan klikkaat sitä ja tuolta reunasta otat kiinni ja vedät sen pituiseksi sen klipin, kun itse haluat. Nyt tämä video alkaa olla valmis, niin mä tallennan sen. Ja täällä on tämmöinen tallennusnappi alhaalla keskellä. Ja mä vien tämän ensin kameran rullalle talteen ja valitsen tässä kohti tämän teräväpiirron 1080 pikseliä, niin silloin se on hyvälaatuinen YouTubessakin. Nyt kun kyseessä on tämmöinen minuutin mittainen filmi tai vähän allekin, niin tämä aika nopeasti tallentuu. Mitä pidempi filmi, sitä kauemmin tallennus vie. No nyt se on mulla kuvakirjastossa tallessa. Miten se saadaan sitten YouTubeen? Mulla on täällä mobiilissa YouTube-applikaatio, menen sinne ja painan yläreunasta tuota videokuvaketta. Ja sitten valitsen tästä kuvarullasta sen viimeisimmän filmin, minkä äsken sinne tallensin sinne kuvarullalle. Painan seuraava. Sen jälkeen annan videolle otsikon. Otsikkoa, kun kirjoittaa, niin kannattaa miettiä tietenkin hakukonetta, sitä löydettävyyttä. Ja sitten tämmöinen kuvausteksti. Että hakukonehan ei videon sisällöstä vielä osaa hakea, niin kuvausteksti on tärkeä. Sitten valitaan, että näkeekö tämän videon kaikki vai vain minä, vai onko tämmöinen piilotettu, että linkin saaneet henkilöt näkevät sen. Ja sitten ruvetaan lataamaan.
nyt se video on siellä mun kanavalla ja mä pääsen sitä katsomaan. Toivottavasti tästä ohjevideosta oli teille iloa. Kysykää, jos tulee jotain outouksia vastaan, kun itse alatte editoimaan. Näin helppoa se on.